No niin, siinä näette vuoden 88 Sierra ja ei se nyt mikään ihmeellinen auto ole. Siinä auto missä kaikki muutkin. Ajattelin pahan vaan tuota tällaisen pienen esittelyn tästä tehdä, että tiedätte minkälaisella räppänällä meikäläinen kiinni kyllä ajaa. Minä ja mahtavat 26 seuraajaa. Tollanen perustalvipulkka. Eihän siinä nyt mitään ihmeellistä ole. Kesäauto mulla on ihan oma erikseensä ja kun ostin tän sitä varten periaatteessa, että päästään poikien kanssa vähän heittelee linttaa, niin jätket hän otti kaiken ilon siitä irti, että oli takaveto linttaauto ja vedettiin sitten vetivät puskurin paskaksi tästä vehkeestä, että hän tuolle nyt oikein voi mitään. Alla on maailman rumimmat talvivanteet, hyi helvetti. Ei oo tämän kauheampia vanteita olemassa. Löytyy vähän tummennettua kalvoa natsistikkeriä ja anteeksi, Suomen ilmavoimien tarra, rautaristi, ei puhuta mitään natseista. Löytyy Playboyn tarraa. Sitten voitais katsoa vähän tänne takaluukun puolelle. Täältä löytyy DD Audion suppari. Muistaakseni 130 litran kotelossa isolla ulostuloportilla. Tää soittaa noin 3600 wattia piikille ja muita nyt en muista. Täällä on vähän keskeräinen hattu, eli sieltä löytyy yksi 6:9 kaitin. Tuonne pitäisi saada toinen. Ja tuo pitäisi koko saatana helahoitomaalata. Ja vararengas löytyy tietenkin sieltä mukana. No, mutta täältä löytyy ryömiestakki. Nähtävästi porakone. Työkaluja, koska Sierra tuppaa hajoamaan joka helvetin viikko ainakin kerran tielle. Mutta eipä tuossa takapenkillä sen ihmeempiä sitten. Ja siirretään tänne auton etupäihin. On muuten hirveesti tummennetut kalvot. Ei helvetti, mä vaan näkyvä heti, kun tästä tulee tilaisuus. Juu! Edestä löytyy Pioneerin kaiuttimet. Ei mitkään häävit vaihon tarpeessa. Löytyy joku mokkaratti. Sparkon vaihdekepin nuppia, perussoitinta, Wunderbaumia aurinkolasia, toisella puolella samanlaiset Pioneerin kaiutin ja sitten täältä löytyy Sparkon vyön suojat, koska eihän meillä köyhillä ole Sparkon penkkeihin varaa. Polkimet ovat kauniissa kunnossa ja tässä näette minun kauniin roksini. Helvetti soikoo, että on seksikäs. Mutta joo, ne ehkä kaipaisi jonkunnäköistä tehostusta, niin kuin tää auto nyt muutenkin. Tuossa on se iso vittumaisuus, että ostin tän auton 20 minuuttia ennen kuin tää tapahtuma tapahtui. Perkele, oltiin matkalla kotosalle ja ajettiin rekan perässä, niin eiköhän sieltä nasta tullut tuulilasi. Ja saatanan paskaviiru levisi tonne koko helvetin tuulilasin läpitteen. Ja ei kai siinä, onneksi löytyy uusi halvalla ja se pitäisi sitten asentaa. No mutta, katsellaan tänne konepellialle. Konepellialta löytyy tehokas 1.6 moottori. Pikkasen kisasemmilla osilla, kaksikurkkusella kaasarilla ja immusarjalla ja tällaisilla pienillä asioilla. Ja siellä on ihan uusi akku, hirveellä keibelmänä ja kementillä koko saatanan paskanipussa. Siis hyi helvetti, nää oli jo silloin kun mä ostin tää. Tätä kyllä pitäisi jotenkin ehostaa tätä romua, mutta enpä ole vielä jaksanut ja ehtinyt. Ja kaipa tässä voisi jonkunnäköisen soundcheckin tehdä tästä romusta. Noniin, nyt kun on saatu vähän ensimakoa Sierran paskoista äänistä ulkopuolelta, niin otetaan nyt ne paskojen äänien kokeilut sitten täältä sisäpuoleltakin. Toivottavasti tästä nyt ei copyrightia saada, vaikka mä en sitä nyt haittannutkaan niin pahasti. Thank you.
Voihan ne nyt jotenkin, mutta vielä vaatisi hiukan päivitystä, esimerkiksi se toinen takakaiutin tuohon hattuhyllylle ja sitten se uusi vahvisti. Siinä olisi kaksi tarvittavaa asiaa, mutta kyllä tällä joka päivä on päässyt liikkeelle ja hei kai siinä. Minä olin Tepsu, hei hei.